Eko on valittu Etelän johtoryhmän puheenjohtajaksi ja me ollaan vähän Ekon kanssa mietitty, että mitenkään näitä mielipiteitä kilpailu on, mitä se pitää sisällään ja näin. Ja tässä ei ole mitään varsinaista alustusta tähän aiheeseen, vaan kilpailupäivät Uudeltamaalla Anu Kylmäniemi, Hanski ja Helsingin Risto Rissanen Ripa tulee kysymään nyt teiltä seuraavalta, mitä teidän mielestä on mielenkiintoista kilpailua, miten kilpailuja pitäisi kehittää, mitä pitää säilyttää ja niin päin pois. Olkaa hyvä. Kiitos. Eli mä oon Rissasen Risto ja siinä on Hanski Kylmäniemi. Meillä on iso kalvosulkeista tulossa ja paljon kysymyksiä siellä ja yrittäkää aktiivisesti vastailla niihin, niin katsotaan millaista palautetta saadaan teille. Mielenkiintoiset kilpailut on silleen, että jokainen voi käsittää sen niin eri tavalla. Mä uskon, että eilen Akke kertoi 5-vuotiaiden vasta-alkeen jalkapallourasta, niin uskon, että hänen 5-vuotiaan äitiä ei kiinnosta Stadin derby yhtään. Mutta hänen oman lapsensa peli, joka on samana päivänä, hänen ensimmäisen pelin numero 8 selässä kiinnostaa ihan paljon. Ensimmäinen kirjoisena välttämättä. Mutta siellä on nyt meidänkin ensimmäinen kysymys olemassa, mihinkä voitte vaikka vastailla, että miltä teidän mielestänne tilanne tänä päivänä näyttää. Tässä lähdetään liikkeelle siitä, että otetaan ensin vähän tuttuja ja sitten aletaan hakemaan niitä teidän mielipiteitä, joten pyydän, että olkaa aktiivisia sekä noiden viestisien kysymysten että sitten myöskin näiden äänellisten kommenttien kanssa. Juoksen mikrofonin kanssa aina teidän luokse. Täällä on lukenut, että ytimessä mielenkiintoiset pelaajia kehittävät ammattitaitoisesti järjestetty kilpailut kaikilla tasoilla piiri aluesarjoista riippumatta IT-järjestelmien optimaalisesti käyttäjä. Meillä on Suomessa sellainen tilanne, että jos väestöllinen keskipiste katsotaan, niin se on Hauholla eli nykyisessä Hämeenlinnassa. Ja kuulemma on tilanne se, että se valuu kilometrin etelään joka vuosi. Eli siitä, kun mietitään, miten iso maa Suomi on, niin se asettaa aika isoja haasteita valtakunnalliselle kilpailulle kyllä. Ja meillä sitten taas, kun jääkiekkoihminen puhuu tuossa aamulla, niin mä karkeasti laskin, että Helsinki Uusimaa on 2/3 Suomen jääkiekosta pelaajamäärällisesti, ottelumäärällisesti, seuramäärällisesti kaikista. Meillä on täällä etelässä tosiaan tapahtuu paljon. IT-järjestelmät kehittyy ja tulee semmoista, mitä meikäläiset tai minä en osaa enää edes käyttää. Tiedän, että niitä on olemassa. Ja nuoret käyttää ja varmaan lisääntyy ehkä enemmän, että voidaan kertoa jo C-poikien kakkosen peleistä. Otteluennakkoja pojat tekee keskenään YouTube-videoita, mistä haastattelee. Ja sitten ne ehkä tekee samanlaisia haastatteluja, jotka tehdään isoistakin peleistä niin pelien jälkeen. Että tämmöiset kaikki varmastikin lisää mielenkiintoa. Ja tämän IT-kautta somemaailman juttujen myötä. Ja samalla lailla meillä on ollut IT-maailmasta, että 10 vuotta sitten oli vielä, että läheteltiin papereita piiritoimistoihin ja liittoon, missä oli ottelupöytäkirjoja. Ja niitä sitten ei koskaan ollut julkisesti missään. Tänä päivänä kaikki on avoimena netissä. Ja sekin varmaan ainakin meille soitetaan, että nyt on merkitty 9-vuotiaiden pelin väärä maalintekijä, että voi sitä korjata. Pojat on niin kiinnostuneita tai tytöt tässä toiminnassa. Isä ei kiinnostunut siinä kohtaa yhtään. Tässä on tämmöisiä asioita, mitä vaikuttaa. Mehän ollaan kysytty 3 vuonna peräkkäin jalkapallokauden jälkeen seurailta, että palautetta, että mitä mieltä te olette asioista. Niin täällä on paljon nostoja niistä, että mitä te olette suoraan vastannut niihin. Siitä on tullut näitä haasteita. Eli onko tasaisia otteluita, se taas vaikuttaa siihen, että jos pelataan mahdollisimman pienellä alueella, niin tasaisten otteluiden jätkäminen siinä kohtaa on paljon vaikeampaa.
pelit viikonloppuna vai arkena, kun turnauskohtaisia kilpailuita on yksi peli per päivä. Näitä on niin miljoona erilaista vaihtoehtoa kyllä, mitä, mikä on ja mitä käsitetään mielenkiintoisesti. Tässä on sellainen hyvä haaste tähän kokonaisuuteen, että tuosta kun ottaa vastin pareja, mä haluan tasaisia haastavia otteluita, mutta korkeintaan pelimatka 10 kilometriä. No sehän tarkoittaa sitä, että 10 kilometrin säteellä pitää olla niin monta hyvää joukkuetta, jota vastaan voi pelata. Jos mä kerään kaikki pelaajat omaan joukkueeseen, niin ketä vastaan mä pelaan 10 kilometrin säteellä. Edelleen tuolla on sellainen, että tasonmukaiset erotuomarit, isolla kentällä on aina erotuomarin kolmikko. Jos pelataan viikonloppuna kaikki pelit, ei varmaan toteudu, pystytäänkö painetta siirtää arkipäiville, ehkä auttaa jonkun verran asiaa. Kaikki ottelut pitää alkaa viikonloppuisin lauantaina kello 15 tai kello 14. Tai sitten viikolla pelataan kello 18.30. Tähän, jos saatte heittää tuonne viestiseudelle erinäköisiä asioita, että mitä te painottaisitte siitä, että mitkä on niitä keskeisiä ratkaisevia tekijöitä, mitkä teillä vaikuttaa siihen, että pystytään pelaamaan ja pystytään pelaamaan sellaisia tasaisia otteluita, niin jättäkää tämä hautumaan ja heitäkää sinne näitä kovia kommentteja. Tarvitaanko meillä erinäköisiä pelaajaesittelyjä? Tarvitaanko me somehypetystä? Pystytäänkö me näillä nostamaan niiden meidän kilpailujen mielenkiintoisuutta? Ihan varmaan jotain tällaista tarvitaan. Tuota parempi asiantuntijoita, please, laittakaa kommentteja ja yritetään ottaa huomioon. Tässä olisi yksi kysymys kanssa, että mikä on teidän kouluarvosana tämän päivän mielenkiintoisista kilpailuista? Se oli vähän samanlainen vastaus kuin toi toinen, mutta tämä nyt ehkä kertoo yleisellä tasolla tarkemmin sen. Ja sitten teillä on erilaisia toiveita. Miten ne tällä hetkellä vastaa teidän toiveisiin? Yksi ottelu on viikko, yksi ottelu aina viikonloppuisin, ihan mitä vaan. Eli miten ne vastaa teidän toiveisiin tällä hetkellä kouluarvosana? Ja tämäkin on sellainen, että tämä Janne antaa hetken aikaa vastata, niin mennään asiassa eteenpäin. Tämä on nyt niitä nostoja, mitä te olette antaneet meille palautekyselyissä sinne. Liian monta kilpailupäällikköä keittämässä samaa soppaa, meitä on tämä kaksi. Eli mä oon liikaa vielä. Koska rima on ollut paljon pitempään, niin mä oon tullut tähän turhaan. Ne ei välttämättä näin. Hintalaatuisuudet kaipaa kohentamista. Mä en tiedä mitä mieltä. Joskus sanotaan, että tuomarit on liian huonoja. Sitten jos tuodaan sinne hyvät tuomarit ja kolmikko tuomarit. Hyvät tuomarit ei tuu sinne, jos ei saa siitä ottelusta semmoista riittävää korvausta. Sitten laittaa ne ottelut myyntiin ja sitten tulee vähän huonommat tuomarit ja taas ollaan tyytymättömiä. Että tässäkin on niin monta eri vaihtoehtoa, mitä liittyy. Tässä on meidän tarjotinta, mitä jalkapallossa tarjotaan aikuisille sarjoissa. Keltaisen värjätyt on aina liigakilpailuja ja valkoisilla värjätyt on piiritasokilpailuja. Eli siinä on 7 veikkausliigaa ja 70 sitten 20. Naisilla on vähän suppeempi, mutta kohta lailla samanlainen rakennus. Poikapuolella löytyy kanssa, että siellä on, näähän ne meidän ongelmakohdat on tämmöiset 8-5-5 sarjat, mitkä on niin kuin vähemmän, tai niin kuin siis sanoisin tällaiset, ei niin säännölliseen toimintaan sitoutuvat ihmiset, että niille ei löydy sitten vetäjiä. Onneksi tänä vuonna on käynyt silleen, että meillä on toi C14. 8-8 pelimuotoon on Helsingin Uusimaalla ilmoittautunut 20 joukkuetta. Et ehkä tässä on nyt sitten semmoinen läpimurto tapahtumassa tässäkin alalle, että löytyy noihinkin vastustajia niille, ketkä niistä on kiinnostuneita. Pikkupojissa meillä on tasoja riittää, täällä on enemmän pelanneita, vähemmän pelanneita sarjoja. Tyttöpuolella on myös kohtalaisen iso valikoima. Ongelmia on täällä ehkä. Meillä on sellaiset, että osa tytöt haluaa pelata poikien kanssa, että saisi tarpeeksi hyviä pelejä. Siihenkin on annettu mahdollisuutta. Eli täällä piirinäkövinkkeellä tämä sarjatarjot on kohtuullisen laaja.
Eli määrällisesti varmaan on erilaisia sarjoja, mitä me tarjotaan niin pelattavaksi. Kaikkihan näistä ei aina toteudu vuosittain, mutta näistä lähdetään suurin piirtein liikkeelle. Onko tämä riittävän laaja? Ja toinen kysymys, löytyykö tähän joku keino, millä voitaisiin parantaa laatua? Mitä seurat haluaa? Tarvitaanko vielä jotain sarjoja lisää? Toki tämmöisen esityksen tulee tässä ja nyt, niin ei välttämättä tule heti mieleen, mutta jos teille tulee jotain ajatuksia, niin taas viestiseinä on niin käytössä. Me palataan siihen kilpahaasteen harrasta dilematiikkaa vähän myöhemmin, mutta tässä yritetään hakea vähän sitä, että joka tasolle löytyisi oikean tasoinen kilpailu ja oikean tasoinen paikka, missä pelataan. Onko tarjota riittävän suuri? Pitääkö supistaa jotain? Tuolla on yhtenä kysymyksenä on nyt laitettu, milloin päästään eroon erikoisluvista sääntöjen erikoispykäliin. Ja niin, sääntöjähän me kanssa säädetään joka vuosi. Tänä vuonna tuli nyt mielenkiintoisena tämä yli-ikäisyysluvat kaikille sarjatasoille. Sen tarkoitushan olisi ollut se, että pelaajat olisivat saaneet, niin kuin, hyvät pelaajat olisivat päässeet pelaamaan. Siis esimerkkinä tällainen, että se 15 aluesarjassa pelaava on vähän pieni poika, ei paljon peliaikaa, oltaisiin annettu sille mahdollisuus mennä pelaamaan. Se 14 aluessa Etelä-Länsi-liigaan ja siellä se saisi sitten hyviä pelejä. Mutta nythän tämä on johtanut sit siihen, että tällä hetkellä vaikka ABSM-karsinnassa, mitä pelataan nyt talvella, niin B-poikien SM-sarjajoukkueet on tuotu sellaisia pelaajia, jotka on A-ikäisiä, mutta pelaa maajoukkueessa jo. Tämä nyt on aina sitten, että jotain keksitään, niin joku keksii käyttää sitä eri lailla kuin mitä me ollaan mietitty. Sääntöpuolen ihmiset ja kilpailun ihmiset. Mitäs mieltä, että tämä on seuraava kysymykseen sitten, että löydättekö helposti jengin itselleen? Tässäkin on tietenkin, että jotakin ihmiset liikuttaa 100 joukkuetta ja seuraa ihmistä ja jotakin yksi. Tässä on vielä näitä meidän sarjatarjottimia vähän eri tavalla ilmaistuna, että tästä ehkä näkee sen, että paljon näitä alemman sarjan sarjoja on kuin näitä ylemmän sarjan juttuja. Tässä on aikuisilta samanlaista. Mutta olipa vielä se edellinen kuva. Niin tämä näyttää tavallaan sitä joukkojen määrän laajuutta, mitä meillä pelaa erilaisissa sarjoissa. Jos taas verrataan tätä keltaista kokonaisuutta, verrataan sitten tänne valkoiseen kokonaisuuteen, niin tätä kokonaisuutta meidän täytyy aina tarkastella, että miten me tämä rakennetaan. Millä tavalla me tämä saadaan palvelemaan tätä jalkapalloyhteisöä parhaalla mahdollisella tavalla, aina tuolta 7. tuonne Suomen Cupin finaaleihin saakka. Ja tämä on yksi kokonaisuus, mitä pitää lähteä rakentamaan ja tekemään tässä matkan varrella yhdessä heidän kanssa. Todellakin tuli nyt tuonne, ei löydy oikean tasosta sarjaa. Haluatteko kommentoida nyt lähinnä ne, jotka on laittanut kyllä tai ei? Otatteko kommenttia, että miksi ei löydy tai miksi löytyy? Tane, sun vuoroni ja mikrofonia. Hippi hippi. Se on hyvä, että saa liikuttaa. Hanski, sä et juostu kertaan. Hanski oli ajoissa paikassa. Pergamon Joonas, Pakkala palloseura Vantaan puolelta. Tuossa sarjatarjotinhan on ihan loistava, että kaikille tarjotaan se oma mahdollisuus taitotasojen mukaan mennä siihen sarjaan. Mä oon itse ainakin huomannut sen, että myös junioreissa, niin kuin nyt D12 ikäluokassa, kun se rupeaa menemään siihen pisteistä pelaamiseen, niin sille ihan aloittavalle, joka aloittaa silloin 12-vuotiaana, niin sille ei oikeastaan löydy aika vähän sen semmoista niin oman tasosta peliä, että niin kuin piirien puolesta, että sitten seurat joutuu yhteistyötä, että pistää jotain miniliigaa pystyyn, ja sitten se, että kuinka piiri vahtii sitä, että ne on joukkuet on niin oikealla tasolla. Sitten sillä tavalla, että jos me mennään harrastettu tai kolmostasolle, että siellä on kolmostason joukkueita, eikä sillä lailla, että sieltä tulee kilparyhmä tai puolet joukkueista on kilparyhmän puolet lainattu.
Mä voin Hesa-puolesta sanoa, että meillä on vähän erilainen kuin teillä, koska meillä on pienempi alue, niin meillä on D12 tänä vuonna esimerkiksi, että meillä on alintaso on 6. Kun meillä on aina niin kuin yksi lohko per taso. Ja teidän Uudenmaan puolella on sitten silleen, että teillä on valtaa niin kuin samalla tasolla, vaikka 3. voi olla 4 lohkoa sen maantieteellisyyden takia. Mutta uusmaalaiset voi ehkä vastata tarkemmin, jos haluavat. Joo, Tommi, saat vastata. Eli meillä on kyllä tuossa D12 niin tasoja 6 vai 7 mahdollisuutta valita. Ja sitten vielä että kun ne pelaa tämän ekan kevätkierroksen, niin siitä sitten taas joukkueet jakautuu niin kuin uusille tasoille, eli tavallaan yrittää löytää myös oma taso sen kevään jälkeen, eli syksyllä varmaan vielä lähempään, niin sitä omaa tasoa saadaan oman tasoisiin vastustajia. Vielä meillä se alin taso on niin se nimellä 3, mutta se on kuitenkin se 5 tai 6 taso siellä alalla, että kyllä varmaan jokaiselle löytyy se oma paikka, että muistetaan näin. Kyllä. Onko vielä? Tuolla on kysymys, että voitaisiinko viikonlopussa pelata aiempaa enemmän. Meillä on ainakin toinen erotomani asiantuntija paikalla, mikä voi kertoa ainakin yhden syyn, mikä aiheuttaa, että haluttaisiin pelata viikolla. No niin, meillä on sellainen ongelma ainakin tässä pääkaupunkiseudulla, että on paljon joukkueita liiton sarjoissa mukana ja liiton pelipäivä on usein lauantai. Liiton otteluita, kolmikko-otteluita, ja sitten se on harmillista, että tuomaritkin haluaa joskus viikonloppuisin mennä mökille tai jotain muuta. Niin se vaan yksinkertaisesti niin ei ole mahdollista niillä resursseilla, mitä meillä on käytettävissä. Uudellamaalla oli viime vuonna 407 tuomaria ja Helsingissä oli se 390 jotain. Niin luulisi tietysti sillä määrällä pärjäävän, mutta nyt täytyy muistaa, että jotain laatuakin meidän pitää yrittää teidän järjestää. Sen, jota me palvellaan tässä hommassa. Ja ihan mukavaa me ei voi lähteä ANS-mään esimerkiksi viettämään. Kyllä se aiheuttaa se viikonloppu meidän tosi paljon päävaivaa. Mieluummin viikolle niin paljon kuin mahdollista, niin saatte tasokkaampia tuolla. Täällä taas palautetta seuroilta. Hanski on huonottu tänne vähän rouvoa tahalleen. Joo, tällaista palautetta saisin tuolta teidän palautekyselyistä, eli koko saunakerran on turha vai sakkoja lyömässä ja toimistolla tunnetaan omia järjestelmiä ja osaaminen nollissa eikä mitään ratkaista, kun ei kiinnosta. Toki tämä on sieltä negatiivisemmasta päästä, ja kun itse tämä lukee, niin niitä hakee niitä sellaisia kehittymiskohteita ja pyrkii lähteä näitä parantamaan. Ja tämmöinenhän sitten meitä tietenkin laittaa miettimään, että mitä voitaisiin tehdä paremmin. Ja sitten seuraava kysymys onkin, että kenen pitäisi nämä meidän kilpailut järjestää, kenen pitäisi järjestää ottelut? Onko se niin, että Suomen Palloliitto järjestää kaikki pelit? Onko Uudenmaan Helsingin piirillä jotain roolia? Vai annetaanko valintaan joitain seuroja, VJS, KAPA, joku muu vastaava? Kenties joku joukkue, joka järjestäisi kaikki ottelut ja pelit, eli tämä kilpailu toiminnan. Seuraava kysymys onkin tuolla. Kenen pitäisi järjestää? Kuka tämän tekee? Kenen te haluaisitte järjestävän kilpailutoiminnan? Kysytään mieluummin näin päin. Mitä kuuluu tähän meidän kilpailukenttään, että se ei ole se, että me saadaan 2 joukkuetta pelaamaan vastakkain. Sehän tapahtuu helposti. Joukkuetta talvellakin sopii, pelataan keskenään ja se on siinä. Sitten jos ruvetaan kilpailemaan ja nousemaan sarjatasolle toiselle ja jakamaan mitaleita ja muuta, niin sitten sinne tulee säännöt, määräykset, ohjeet taustalle ja kurinpito toimintaan tulee taustalle. Sitten tulee aika iso kenttä sen jälkeen, mikä pitää toteuttaa, kun pelataan niin kuin oikeasti kilpaa. Joo, itse ottelutten järjestäminen on tällainen
tyhmänä kysyn, että siis mitä eroa on sillä, jos kilpailija järjestää palloliitto tai piiri? No ne mun mielestä ei niinku käytännössä mitään. Ja niinku koeiden piiri on niinku sama palloliitto. Joo, meidän nykyinen järjestelmä vaan on sellainen, että meillä on ne piirit vielä erillisenä organisaatioina ja palloliitto omana, niin meillä on määritetty, että järjestetään eri sarjoja ja eri kilpailuja eri tahoilla. Se näyttäytyy tällä hetkellä näin. Onko se tarpeen näyttäytyä näin? Siitä me varmaan keskustellaan tässä matkan varrella aika tiivisti. Ja onhan nyt niin esimerkkinä semmoinen, että nyt tänä vuonna kolmatta vuotta jo peräkkäin sille, että P-poikien SM ja naisten kakkosen niin käytännön järjestelyt hoidetaan Helsingin piiristä, vaikka se on valtakunnallinen sarja kolmessa lohkossa. Ja me sitten asioidaan siellä, kun on, niin pyydetään apua kollegoilta me ympäri Suomea, että onko tämä järkevää teidän mielestäni lohkoja tehdä näin, tai hätistelkää tätä jengiä, kun se ei saa kentälle aseteltu pelejä, että auttakaa tässä kohtaa. Joo, ennen kuin Tanen annan puheenvuoron, niin tuolla alan reunassa on tietyllä tavalla tämmöinen slogan, joka varmaan voisi olla meidän kaikkien kilpailuihmisten slogani, että olemme kilpailun huippuosaajia sekä seuraajien joukkueiden laadukkaita asiakaspalvelijoita. Jotain tällaista kokonaisuutta, visioita voisi ajatella, että me haluttaisiin tehdä. Kiitos Hanski. Lyhyt kommentti tuohon. Oikeastaan meinasin kommentoida samaa, mitä Kaitsu kysyi tuossa, kun kuuntelee keskustelua. Me puhutaan Uudenmaan ja Helsingin ja Palloliiton sarjoista. Ja varmaan niin kuin itse jotenkin ajattelisin, että tulevaisuuden tahtotila niin kuin kaikki muillakin osa-alueilla, niin näyttääkö tämä tavallaan teille päin yhtenä? Eikä se näy teille, onko se nyt sitten Palloliiton Uudenmaan vai Helsingin piirissä, eli että on kilpailutoimintaa, johon voi osallistua. Niinhän meilläkin on silleen, että tänä päivänä, että me ollaan jaettu Uudenmaan piirin kanssa, että yhteisiin sarjoihin me pelataan, että Helsinki hoitaa naiset ja Uusimaa hoitaa tytöt ja poikien 15 ja nuoremmat ja Helsinki hoitaa poikien 20 ja 17-vuotiaat. Ne voi lähestyä sarjasta riippumatta niin omaan piiriin kuitenkin, ja me sitten vallotellaan sitä sitten keskenämme oikeaan paikkaan, jos antaa aihetta, ettei voida tehdä päätöksiä tai jotakin. Siellä niin se kaksi kysymys tuli. Joo, tässä tämä tehtäväkenttä vaikka niin varmaan tätä voidaan jakaa tätä tehtäväkenttää, vai voidaanko sitä jakaa? Se on taas seuraava kysymys, ja kaiken kaikkiaan kun tätä miettii, niin meidän pitäisi pystyä käyttämään tässä tehtäväkentässä kaikkien vahvuudet hyväksi, jotta me saadaan se kokonaisuus vähän vaan paremmaksi. Ja jos löydetään tämmöinen win-win tilanne, niin aivan loistavaa. Mutta otetaan taas kysymys. Jeesseli, aivan Mikko Helsingin kapin turnauspäällikkö. Kiva olla täällä kuuntelemassa. En viittynyt äsken viitata, kun kysyttiin, että kenen pitäisi kilpailut järjestää, koska kukaan ei halunnut, että me niitä järjestetään millään tavalla. Muutetaan, mutta ehkä tässä on puhuttu kansainvälisistä otteluista, on puhuttu niinku kustannuksista, niin luonnollisesti olisi järkevää, että me saataisiin Suomeen kansainvälisen joukkueita ja vastaan täällä pystyttäisiin pelaamaan. Niin kenen vastuulla se niin kuin olisi? Miten te näette sen, että mitä me pystyttäisiin sitä edistämään? Ehkä kimpassa vai mikä taho se olisi, että saataisiin ne KV-jengit tänne pelaamaan. Ei tarvitsisi lähteä meitä kaukaa hakemaan niin. Mä en tietenkään voi vastata seuraajien puolesta. Mä en itse enää pelaa ketään vastaan. Siinä mielessä on. Mä jotenkin tuntuu, että näkin totta kai joukkueilla ja seuraajilla on suhteita ulkomaille. Nehän jätkäällä sitten semmoisia ystävyysotteluita tai mitä nyt sitten onkaan. Ei välttämättä ystävyysotteluita täytyy olla, mutta siis sillä termillä. Tai sitten nehän voisi toimia niinkin, että ne kutsuu jonkun hyvän joukkueen, että tuu pelaa Hesäkuppiin tai tuu pelaa Stadikappiin tai pelaa Vaasakappiin tai mikä tahansa, että et sitä kautta joku muukin suomalainen joukkue pääsee kansainvälisiä pelejä pelaamaan enemmän kuin mitä on. Hyvä, Rappa. Onko Tanelle jotain? Ei, lähinnä olisi teille nostanut viestiseinältä tuon kysymyksen tuohon erotuomariasiaan, mikä on parissa kohdassa tullut. Joo, mikä olisi varmaan tähän oikeampi kyllä vastaamaan, mutta kun seuraa asiaa lähellä, niin itse ajattelen asiaa niin päin, että jos me halutaan nostaa pelin tasoa, niin pelillä pitää olla tasomukaiset erotuomarit. Eli jos meillä on heikkotasoisia erotuomareita,
niin se laskee myöskin sen pelitasoa, joka ei sitten kehitä sitä pelaajaa millään tavalla, ainakaan siinä pelitapahtumassa. Eli meidän pitäisi pyrkiä tarjoamaan aina tasonmukaiset erotuomarit. Ja niin kuin tuossa tuli esille, niin viime kesältä sellaisia hetkiä, jolloin pelattiin viikonloppuna todella paljon pelejä, niin me jouduttiin siirtämään niitä otteluita pois, koska niistä 400 erotuomarista oli käytössä vain noin 200. Viikonloput on haasteellisia, kun ne erotuomarit tekee vähän muutakin. Hyvä kysymys, tehdään lisää erotuomareita. Meillä on... Missä? Meillä on taas Helsingissä ehkä vähän parempi tilanne kuin naapurissa. Meillä esimerkiksi nyt haetaan 35 erotuomaria erotuomarikurssille ja ilmoittautuminen päättyy huomenna. Ja me otetaan sinne oikeasti 35 ja sinne on tällä hetkellä, mä eilen näin sen listan, niin sinne oli ilmoittautunut 148. Joo. Eli me päästään aika hyvin palkkaamaan siitä massasta vielä, mutta silti se massa, mikä sinne tulee, ei ole niin hyvä kuin me halutaan. Mutta sellainen, mitä vielä on, että me ollaan tehty, esimerkiksi Janne osaisi sanoa tarkemminkin, mutta sanotaan vaikka, että nuorten huippusarjat, siis tämmöiset etelä-länsiliigat ja aluesarjat, niin niistä maksettavien erotuomaripalkkiot on niin kuin suht korkeat verrattuna siihen, mitä maksetaan vaikka, mä sanon, että voi olla miesten nelosen tasolla, että me saadaan sinne niin kuin miesten nelosen tasoa vastaavat tuomarit viheltään niitä pelejä, ettei sinne tule mitään semmoisia meikäläisen näköisiä äijiä viheltää, ketkä ei ole juosta siellä kentällä mihinkään. Että et saataisiin semmoisia nuoria hyviä tuomareita viheltää noiksi. Joo, toi Riva Puhunkilä tässä erotuomariassa, se on ihan jopa itsestään liikkeellä. Joo, mä voin käydä vielä muutaman kyllä viheltämässä. Mehän tehdään yhteistyötä Helsingin kanssa, että silloin kun meillä on pulaa Uudellamaalla, niin käsitään Helsingin erotuomareita myöskin Uudenmaan peleissä ja ei paljon kuin vaan suinkin mahdollista. Mutta siitä huolimatta sinne tulee tiettyjä aikoja, jolloin sinne tulee puutetta erotuomareista. Me käydään tätä debattia aika paljon, yritetään löytää niitä keinoja, millä me saadaan tätä ongelmaa ratkaistua. Mutta tällä hetkellä meillä ei ole kovin isoja ratkaisuja siihen vielä löytynyt, mutta käytetään ne kaikki pienetkin hyödyissä. Ekolla joku kommentti tai kysymys? No, joo, oikeastaan molempia. Mä vähän kyllä tähän asiaan nyt haastan porukkaa enemmänkin, koska itse ainakin toivoisin ihan selkeitä mielipiteitä ajatellen alueen etelän kilpailua, koska liiton ottelut on niin kuin luku sinänsä, ne on aseteltu hyvin pitkälti jo viikonlopuille ja niin pelataan. Uudellamaalla ihan selkeästi pelataan enemmän viikonloppuisin, Helsingissä taas enemmän viikolla. Aika ajoin kuulee kommentteja, että viikon pitäisi olla sellainen, että viikolla harjoitellaan ja se sitten niin kuin loppuu kohokohtana otteluun siellä viikonloppuna. Ja myöskin ehkä viikonloppuna sinne kentän reunalle saataisiin enemmän äitejä, isiä ja kaikkia kavereita ja muita. Mä puhun sekä juniori-otteluista että sitten vaikka kolmosesta alaspäin aikuisten otteluista, niin naisista kuin miehistä. Olisiko, jos me saadaan tuo erotuomarin toiminta jonkinnäköisellä vaikka yhteistyöllä Helsinki-Uusimaa tai jotain muuta järjestymään, niin olisiko se jollain tavalla eteenpäin menoa, että kilpailusta jollain tavalla mielenkiintoisempia, kun ne keskittyisi sinne viikonloppuun. Viime kaudella esimerkiksi Helsingin piirissä kokeiltiin joidenkin seurojen kanssa tämmöistä ottelupäivää. Tyhjän lauantain aikana pelattiin useampia saman seuran otteluita. Ja jos mä oikein ymmärrän, niin ne onnistui vallan niin kuin mainioksi, että jos niin kuin tälle kilpailusaralle halutaan jotain muutoksia, niin kertokaa nyt sitten ihmeessä, millaisia niiden muutosten tulisi olla, jotta niitä pystytään sitten rupeaa miettimään, että voidaanko niille asioille jotain tehdä. Kiitos kommentista ja laittakaa taas viestiseinälle lisää kommentteja, niin ne jää vielä talteen. Toki tämä esityskin jää talteen tuonne taltioivaan, niin me saadaan nämä kommentit myöskin puhekommentit niin käyttöön. Jotta ehditään esittää kaikki nuo asiat, niin tässä on, kun tuli se, että me emme ole kiinnostuneita
järjestelmien toiminnasta, niin tässä on tasoprosessi tai projekti, joka on päätetty käynnistää aika massiivisenakin, niin tässä näkyy kuinka monta erinäköistä pientä alaprojektia meillä tuossa tasossa kaiken kaikkiaan on. Ja näitä asioita lähdetään rakentamaan tietyssä järjestyksessä, kunhan ehditään suunnitelma tehdä. Mutta niin kuin näette, niin kohtuullisen paljon tuossa on noita tällaisia yksityiskohtia, että mitä kaikkea meidän täytyy ratkaista ja varmaan matkan varrella tulee vielä lisää. Sitten kun tätä lähdetään rakentamaan eteenpäin, niin otetaan tuolta yksittäinen asia, että otetaan vaikka sarjatoiminta auttelu-ohjelmien tekeminen, niin sitä kun lähtee miettimään, että minkä näköinen se prosessi kokonaisuudessaan on, niin siellä löytyy taas erinäköisiä kohteita. Ja jotka olette tehneet, niin varmaan tunnistatte, että ei tämä ihan yksinkertainen kokonaisuus ole ennen kuin ollaan maalissa, mutta tätä työtä ollaan tehty ja tätä työtä ollaan vielä terävöittämässä niin, että me ollaan sitten sellaisessa järjestelmässä, kilpailuhallintajärjestelmässä, joka palvelee meitä kaikkia, niin kilpailujärjestäjää kuin sitten seuroja, joukkueita parhaalla mahdollisella tavalla. Miksi tätä ei ole tehty aikaisemmin, niin johtuu siitä, että kaikki piirit ovat käyttäneet omia järjestelmiä. Nyt me ollaan vuodesta 2016 lähtien oltu näissä kaikissa piireissä ja liitossa niin saman järjestelmän alla, joka antaa meille ihan selkeästi lisää mahdollisuuksia kehittää näitä järjestelmiä ja viedä tätä kokonaisuutta eteenpäin. Tämä antaa mahdollisuuden myös muuttaa toimintatapamalleja tarvittaessa. Onko taso kuinka monelle tuttu? Kuka ei koskaan kuullutkaan tasosta? No joo, hyvä. Eli siinä mielessä tämä on lyönyt läpi tämä kokonaisuus. Olisiko näihin asioihin kysymyksiä ja kommentteja vielä? Mä en ole sen pidemmälle ollut kuin Ruotsissa siinä merkeissä. Sitten mä oon kuullut, miten eräässä saarivaltiossa järjestetään. Kyllä ne niin kuin lähtökohtaisesti on aika paljon samanlaisia varmaan joka puolella. Liittotaso tietenkin, niillähän on paljon yhteistä sillä lailla, että miten huippusarjat järjestetään ja toteutetaan. Muun muassa tämän hetken Suomen Cupin lohkovaihejärjestelmä taitaa olla kopioitu juuri siitä läntisestä naapurista. Joo, no sitten Danny-poika meidän piiristä on käynyt Hollannissa katsomassa. Sieltä tuli välillä semmoisia raportteja, että siellä joku ikäiset pelaa silleen, suunnilleen pelataan ilman tuomareita jotenkin pelejä ja valmentajat tai pelaajat tai itse tuomareidenkin. Tytöt ja pojat pelaa vähän enemmän sekaisin ja semmoista. Mutta ihan, jos sulla on jotain tällaisia, niin varmaan mielenkiintoa tuo esiin vaan asioita. Joo, mun on helppo vastata tuohon kysymykseen. En ole opetunut vastata tätä suomalaista järjestelmää pari vuoden ajan. Ja nyt on aika suuri piirtein tietää, että minä olen suomalainen järjestelmä. Ja olen benchmarkannut Helsinkiä ja Tampereita ja Turkua ja tällaisia kokonaisuudessaan. Eli me ollaan tehty asioita yhdessä täällä Suomessa. En ole käynyt perehtymässä henkilökohtaisesti ainakaan vielä mihinkään muiden vaihtejärjestelmään, mutta toivottavasti joku päivä tämäkin onnistuu. Tuonne on heitetty pari kysymystä myös nyt turnauksista. Niin, Mannisen Eko mainitsi tuolla äsken tämmöiset seurojen päivät. Musta se kuulosti sillä lailla hyvältä niin kuin seuran kannalta vielä, että kootaan, että tänä lauantaina kaikki Oulun joukkueet pelaa kotimatsin. Ei kaikki. Niitä on iso seura, kun ne pelaa niin kuin valtaosa, niin sitten siellä on sellainen tilanne, että koko päivän on oman seuran kotijoukkueita ja sinne voidaan, tai pelejä, sinne voidaan järjestää muuta ohjelmaa ja seura sellainen identiteetti ja sellainen nousee ehkä, että joukkue nämä tajuu nämä pikkunapoleiden isät ja äidit, että eihän tämä meidän joukkue olekaan mikä itsenäinen tai tämmöinen yksinäinen yksikkö, vaan tämä kuuluu johonkin suurempaan. Se on meidän seuraa. Ja samalla on muuta, että siellä on tämmöisiä kioskituottoja ja muuta kerrottu aika hyvinkin. Harkitkaa niitä tietenkin, että jos kaikki seurat
järjestää tämmöisen yhtä aikaa, niin eihän siinä riittäisi tänään vastusta. Olen Koskisen Ari C6-sysistä. Pari vuotta olin tämmöisen, sanotaanko nyt, pienempien poikien, tyttöjen, ehkä johonkin ajuurien kakkoseen asti pystyi juoksemaan tuomaritehtävissä, nyt on ajuureiden valmentajana. Ja viime syksynä käytiin tämmöinen eurotuomarin risteily ja käytiin läpi tätä tuomarin pulaa ja siihen liittyviä ongelmia. Ja tuolla jossain välähti joku sana, mikä joukko, että pidetään suu kiinni, mikä se oli, joku ajatakoida, vai mikä se nimi siinä äsken vilautti. Niin siellä palaverissa ensimmäisen kerran, futaalata joukkoida, niin ensimmäisen kerran mukana olleena, niin siellä sitten joku eurotuomarin kerhon edustaja sanoi, että kaikki yhden kauden tämmöiset pelinohjaaja tuomarin kokemat lopetti. Ja kysymys oli sitten, että miksi. Niin palaute rajan ulkopuolelta oli niin karmeita, että ne nuoret tuomarit niin ei vaan yksinkertaisesti kestä siitä. Ja itse kun siinä nyt on joku verran vanhempi, että melkein 60 on ikään, ihan joka äijä ei aloita mittelyä siitä rajan vierestä. Mutta jos siinä on 16-vuotias nuori poika tai tyttö, niin kyllä mä toivoisin, että me valmentajat otettaisiin niin yksi askel taaksepäin ja laskettaisiin, että jos se menee vihkoon se vihennys siinä, niin ottakaa huomioon se, että hän tekee sen päätöksen sekunnin kymmenysosassa. Hänelle ei ole mestareiden liikaa 27 eri kameraa, josta te hidastuksissa kotona koko ajan nautitte niistä tuomioista. Ja sitten kun hän tekee sen, jos se vapari menee väärään suuntaan keskiympyrässä, niin mitä sitten? Ei sillä ole mitään merkitystä sen kokonaisuuden kanssa. Niin kuin jääkiekko kaveri sanoi täällä, että jos hän palaisi ajassa taaksepäin niin omien junioreiden aikaan, niin Pipo ei olisi niin kireellä, kun katselisi niitä pelejä. Joo, erotomaritoiminta, otetaan mielellään kommenttia vastaan. Sekä tuolla viestisiedellä että sitten myöskin niin vaikka sähköpostilla. Kaikki hyvät ideat on tarpeen. Kehitetään sitä ikäisiä eteenpäin. Tässä tuli esille pari kertaa jo näitä sarjakausia, että pitäisikö näitä kasvattaa, pidetään, pidetään, milloin pitää pelata. Tämä on vaan tämmöinen johdatus siihen, että mitä näyttää meidän kilpailutoiminta tällä hetkellä Suomen mittapuussa. Jos lähdetään vuoden alusta, niin meillä on futsalin kevätkierros käynnissä. Se jatkuu saman tien jalkapallon kevätkierroksena. Ja nämä kaksi kautta menee jo jonkun verran päällekkäin. Syksyllä vastaavalla tavalla. Kesällä pidetään vähän aikaa taukoa ainakin osassa sarjoissa. Sitten lähtee syksyn jalkapallokierros ja sitten laitetaan saman tien futsaali. Ja näinkin menee tuolla syksyllä vielä joku verran päällekkäin. Niin jos tarkastellaan tätä kokonaisuutta, näitä kommentteja, mitä teiltä saatiin, niin täällä on tällaisia niin kuin puoltavia, että milloin pitäisi aloittaa elokuun puolivälissä, suurin piirtein toisella viikolla, sitten kun palataan lomalta, ja sitten toisessa ääripäässä, että täysin järjetöntä pitää jotakin vapaata keskellä kesää, ja sillä tavalla tuhlata sitä hyvää peliaikaa, jolloin kentät on kunnossa. Vähän vastakkaisia kommentteja tietyllä tavalla, ja tätä paineahan me käydään, että milloin me pelataan. Ja tuolla on kysymyksiä teille, että milloin jalkapallon sarjakauden tulisi alkaa keväällä, maalis-huhti toukokuussa, vai mikä on oikea aika aloittaa? Onko maaliskuu oikea aika, huhtikuu, toukokuu? Heittäkää siihen vastauksia. Ja sitten meillä on tällainen, että jos pari ehdotusta, että jos halutaan päästä Euroopassa vähän paremmalle tasolle, niin voitaisiin järjestää myös talvella toimintaa jalkapallon suhteen. Mitä kaikkia karsintoja täällä voitaisiin pelata. Hyviä ehdotuksia, joita täytyy ilman muuta pohtia, että pitääkö me kausi kääntääkin toisinpäin, aloitetaan pelaamaan syksyllä ja lopetetaan keväällä joissa tietyissä sarjoissa. En tiedä. Näitä kannattaa varmaan tutkia. Ja sitten kun tätä kokonaisuutta edelleen katsoo, okei, pitää ottaa erinäköisiä tekijöitä huomioon siinä. Äsken puhuttiin niistä kilpailuista asioista. Sitten kun täältä nostetaan vielä eteenpäin, että täällä pitäisi alkaa huomioimaan lukijoiden koeviikot, yliopistokirjoitukset ilman muuta, rippikoulut,
huonoksi. Kaikki ymmärtää, että meidän täytyy vaan tehdä valintoja yhdessä, että mitkä näistä on niitä merkittäviä tekijöitä, joiden pohjalta me lähdetään tätä kilpailukokonaisuutta rakentamaan. Koska meidän kilpailukalenteri näyttää sarjakausi jalkapallossa näyttää tältä tällä hetkellä. Me aloitetaan jossain huhtikuussa, lopetetaan juhannukseen, aloitetaan elokuun alussa, päätetään lokakuussa. Tämä on meidän piiritason kilpailukausi jalkapallossa. Osittain on vaihtoehto B, aloitetaan vielä vähän myöhemmin. C, aloitetaan aikaisemmin keväällä jossain vaiheessa. Tai sitten voi olla, että pelataankin yhtä sarjaa, kevät- ja syyskerrossa yhtä sarjaa. Mahtuuko tähän? Niitä pitää olla esitetty, että tarvitsisi olla joku talvisarja vielä täydentämässä tätä jalkapallon kautta, niin että saadaan jalkapallosta tällainen ympärivuotinen toiminta. Vaikuttaa ihan hyvältä, kun tarkastellaan tätä kokonaisuutta, mutta kun pannaan futsal ja jalkapallo tähän, niin meidän kilpailukalenteri näyttää tältä. Eikö vaan? Onko tässä jotain, mitä me voidaan viilata? Pitääkö me eriyttää jalkapallo ja futsalin kokonaisuudessa? Mahtuuko tänne jotain vielä? Pitääkö jalkapallo futsalin olla yhtä kokonaisuutta? Onko futsalin hyvä tavallaan harjoittelu muuten jalkapallolle, vai onko ne täysin erillisiä lajeja? Tai se puhuu niin kuin ruuden periaatteessa, kaikki meni hiljaiseksi päin. Kommentoissa eri puolella. Niin, futsaalista, mutta minua on itseäni häirinyt tässä pitkän aikaa sellainen asia, että siihen ei kukaan uskalla oikein ottaa kantaa, että mikä se niin tilanne on. Se on mun mielestä ihan turhaa, mitä minä puhun. Se ei kauheasti varmaan ihmisiä niin kuin siinä mielessä, että tämä ei ole mikään asiantuntija puhumaan tästä asiasta, mutta jos maajoukkuevalmentaja tai entiset maajoukkuepelaajat pystyy sanomaan, että futsaali on hyväksi tai huonoksi nuorille pelaajille, niin silloin se on varmaan vähän erilainen painoarvo. Tämmöistä mä en niin kuin itse odottele tässä. Joo. Niin siis eihän ei ole huono. Mutta nyt tässä mennään se ihan kertoliiton kaveri täällä enää, mutta mites toi salibändi ja jääkäppä, mites niitä pitäisi jotenkin olla huomioon kilpailuun? Niin, no mutta on, siis mä olen sitä mieltä kuitenkin, että futsal ja jalkapallo on paljon lähempänä toisiaan kuin vaikka salibändi. Yhtä paljon on lähellä kuin säpä ja jääkäppä. Niin, okei. Okay. Kilpakaudessa jalkapallossa ja me pannaan siihen toinen laji haastaa tämän kilpakautta. Ja se on mun mielestä keskustelu. Ei se, onko futsal huono asia. Ei missään. Musta on loistava juttu. Mutta on kaksi eri asiaa. Niin tämä on vielä just silleen, että mitä mä niinku, että jos tämä futsal olisikin tämmöisillä nuorilla, kellä on sellainen, että ne ei esimerkiksi tarvitse harjoitustilaa sellaista, missä ne potkaisee 50. Sopisiko heille tallilaji futsaali erinomaisesti ja sitten helpottaisi sitä kautta meidän resurssipulaa olosuhteiden osalta? Joo, mä ottaisin nyt itse asiassa riskin, itse jatkaisin tuohon sen verran. Et mä luulen, että tässä koko keskustelussa on aika paljon se, kenestä puhutaan. Että kuka on se pelaaja ja minkälaista toimintaa sille järjestetään. Eli puhutaanko niinku aikuisten harrastefutisesta tai 7-vuotiaan sitten jostain pelitapahtumasta, missä voi olla monta peliä ja se voi olla niin tapahtumana kehitetty ja sillä lailla, että se on niin semmoinen sisäheittotuote. Ja sitten taas kilpajoukkueista teini-ikäisten. Tämä on tosi laaja skaala tämä, mistä me puhutaan. Että tänään, se on hyvä huomioida tässä. Niin kuin tänään joku taisi mainita, että puhutaan silleen, että me puhutaan samasta asioista eri nimillä ja joskus me puhutaan samasta asiasta. Ja sitten me kuitenkin puhutaan oikeasti eri asiasta. Et sen takia se olisi niinku hyvä, että tämmöisiä asioita niinku oikeasti määriteltäisiin. Kun puhutaan tällaisesta, niin joku sanoo, että mistä me niinku oikeasti puhutaan. Puhutaan me 10-vuotiaista vai 18-vuotiaista.
Mutta tässä on oikeastaan pointtina se, että halutaan kuulla seuraajien ääntä tässäkin kokonaisuudessa, että mikä on niin se paras malli. Eihän tästä voi valita yhtä mallia. Esimerkiksi jos mietitään jotakin jalkapallon kilpajoukkuetta, joka tähtää pitkälle, niin se varmaan menee joku tuon e-mallin mukaan. Eli se harrastaa jalkapalloa ympäri vuoden ja harjoittelee ja tekee erilaisia asioita. Siellä voi olla tarvitaan jotain talvisarjaa ja jotain muuta vastaavaa tämän tueksi. Sitten jos puhutaan nuorten jalkapallosta, niin ollaan tämmöisestä aloittelevasta jalkapalloilijasta, niin sitten ollaan varmaan lähempänä jossain täällä A-mallissa tai B-mallissa, jolloin talvella voidaan pelata futsalia ja täydentää sitä jalkapalloharjoittelua ja pidetään vielä kesällä taukoa, jotta päästään käymään turnauksessa. Eli eihän meillä tietyllä tavalla ole yhtä oikeita mallia, vai olemme täysin väärässä tässä asiassa. Niin, näitäkin meidän täytyy pohtia, että mitä tarvitaan. Se on kysymys. Me olemme vaan tietyllä tavalla tehdä palveluita ja järjestetään näitä asioita. Mitä mieltä te olette niin kuin sillä lailla, että niin kuin joku heitti sellaista, niin kuin, että pitäisikö pelata tämmöinen koko kauden kestävä sarja, vai onko tämä hyvä systeemi, mikä meillä on nyt tehty, juhannuksesta vaihdetaan syksyksi erilaiset loppujat, että ne on tasonmukaisesti niin kuin, ehkä mielekkäämmä. Ehkä tästä vastauksesta tai mitä kysymyksestä ilmeni mun henkilökohtainen mielipide. Joku voi olla eri mieltä, että se sallittaa. Otetaanko tähän väliin tuo viestiseinä? No otetaan katso. Sitä ihmiset viestiseinän edelleen. Joo, en mä tiedä, onko tässä kysymys erityinen niin kuin pointti, mutta juttu, mitä mä itse tuossa vaiheessa mietin kovasti, kun poika pelasi sekä pudista että kiekkoa, niin tuli selkeästi esiin tietynlainen niin kuin filosofinen ero, että futiksessa ainakaan niin Tuusulan palloseurassa, niin siellä käytännössä se tauko kesti ehkä viikon tai kaksi. Et jos oli muuten niin tauko, niin sitten oli turnauksia tai muuta. Et ikään kuin tuntuu, että se kausi on koko ajan päällä, kun taas sitten jääkiekossa oikeasti pidettiin 2 kuukautta kesälomaa aika pantu hokkareita jalkaa. Ja siinä oli musta se ero, että sitä lähtökauden alkua odotettiin niin kovasti, kun siitä oli selkeä tauko. Kun taas tuntuu, että siinä futiksessa niin ei ikään kuin ole taukoa. Kesällä toki oltiin sitten pari viikkoa reissussa jotain tai muuta. Vanhemmat voivat päättää, pitääkö ne taukoa ihan pääkolman takia. Minusta olisi myöskin tämän pelaajakehityksen kannalta ihan niin kuin hyvä kysymys, että miten tämä pitäisi niin kuin ryhmittää eikä sillä pelaajilla niin, että tämä niin kuin kantaisi riittävän pitkälle, että saa koko ajan tavallaan siinä niin kuin tilanne päällä tyyppisessä jutussa. Olen samaa mieltä henkisellä kannalta, että siellä on kentät on alkaa ekat harjoitukset jalkapallossa, vaikka jos pääset sinne muutaman tauon jälkeen, niin sehän menee paras kevään laitumelle, että täyttää intoa. Silloin kyllä tapahtuu. Mä oon niin sitä mieltä kyllä, että se on se pieni maussi tekee henkisesti kyllä ihan hyvää. Että jossain kohtaa pitäisi välillä pujotakin. Anteeksi, voitteko vastata tuolla viestiseinän teille kysymys tuosta? Meillä on tullut uusia sääntöjä tälle kaudelle tosi paljon, niin miten on varmistettu, että pelaajat ja valmentajat ja tuomarit on niistä tietoisia ja ajan tasalla. Mitä se Osmo Avio sanoi siinä Lauran lähetyksessä, että jos joku voi mennä pieleen, niin varmasti menee, tai jos joku käsitetään väärällä tavalla, niin varmasti käsitetään. Siis, kyllähän me yritetään niin kuin totta kai tiedottaa näistä ja laittaa sitten eteenpäin korostaa, mutta ei me varmaan niin kuin millään pystytä varmistamaan, että kaikki tajuisivat taas samalla tavalla ja oikein. Mutta tämä on niin kuin sellainen paketti, missä me toivotaan seurojen apua, että me tiedotetaan seuroja, joukkueita, ja me toivotaan, että seurat ainakin ne seuratason ihmiset, jotka heidän mielestään joku juttu on erinomaisen tärkeää, niin se korostuu ja ne hoitaa, että se oman seuran porukka kanssa tietää sen varmasti. Jos tässä tarkoitetaan jalkapallon sääntöä, niin meille tulee myöhemmin tulee vielä yksi slaidi siihen liittyen. Jos tarkoitetaan kilpailumääräyksiä, ohjeita tällaisia, niin itse asiassa me ollaan vähennetty niitä. Me ollaan pyritty karsimaan sellaisia, jotka on koettu kentällä vähän haastaviksi noudattaa ja pysyä niiden sääntöjen mukaan. Näitä me ollaan karsittu, mutta pyritään näistä tiedottaa sitten vielä tarkemmin, että mitä nämä on. Palataan siihen jalkapallosääntöihin myöhemmin. No sitten sellainen haastava, mielenkiintoinen kilpailu, niin tässä ihan taas nopea läpileikko siitä, että mitä muutoksia on tehty tässä matkalla
kolmoseen. Ja tästä kun mennään eteenpäin, niin sitten syksyllä pelataan tässä nuorimmassa ikäluokassa niin 12 joukkueen Etelä-Länsi-liiga ja sitten 12 joukkueen aluesarja ja toisella puolella pelataan liikaa, no mennään vaan. Sitten kun mennään syksyyn, niin siellä on sitten taas erinäköisiä karsintoja sillä tavalla, että yritetään saada ne oikeat joukkueet oikealle tasalle, oikealle tasolle pelaamaan sitten seuraavana vuonna. Ja täällä on ellikarsintaa ja aluekarsintaa ja sitten siellä kaupunkassa karsintaa vielä, niin näitä on mietitty aika pitkälle näitä sääntöjä, että jos helsinkiläinen joukkue tai Helsinki-Uusimaan joukkue on 12 tai ei ole 12, niin minkä näköinen se karsinta on, minkä joukkueiden kesken se pelataan ja ketä karsitaan. Ja näitä kaikkia ei varmaan kannata laittaa kilpailumääräyksen yksityiskohtaisena ohjeena, koska tämä koskettaa sitten muutamaa joukkuetta. Eli jos joukkue joutuu tuonne karsintaan, niin julkaistaan se sitten, koska muuten meidän kilpailumääräykset on 100 kertaa vielä pitemmän kuin on tällä hetkellä. Ja sitten kun mennään seuraavaan ikäluokkaan, niin täällä on taas kuunneltu kentän ääntä, eli halutaan tiivistää niin syksyä sillä tavalla, että pelataan tuo Etelä-Länsi-liiga syksy, pelataan 6 joukkueen kaksinkertaisena sarjana ja sitten Etelä-Länsi-liigan ja aluesarjan kanssa pelataan 10 joukkueen tämmöinen jatkosarja ja sitten jatkosarjan päätteeksi vielä aluesarjasta ja alueliigasta on mahdollisuus päästä Etelä-Länsi-liigaan. Eli nyt on tapahtunut se tiivistäminen sillä tavalla, että me tiivistetään syksyyn pienempi joukkuemäärä ja yritetään hakea niillä tasaisempia otteluita. Tämä on tullut niitä joukkoja, jotka pelaa näitä sarjoja ja yritetty kuunnella, että mitä halutaan. Ja tämmöinen malli meillä on nyt käytössä näissä pojat 12, 13, 14 ja 15 ikäluokissa. Vastaako tämä kenties siihen haasteeseen, mitä kentältä on tehty? Toivottavasti, ainakin tahtotila on ollut kova, että nämä ottelun tasaisuus lisääntyisi. Otanko vielä seuraavaan. Tähän osioon liittyviä kysymyksiä ja kommentteja vielä. Eli mitä kilpailutoiminta pitää tässä mielessä sisällä? No, tässä joku heittikin tuonne taululle tästä näistä määritelmistä, että mikä on. Ja me itseämme vähän hämätä. Me puhuttaisiin sille, että meillä on kilpataso, mikä kuuluisi tämmöiset porukat, jos mietitään määrällisesti. Mä en tiedä, että saattaa olla erilainen kuin minä. Sä pikkusissa, niin tämä on 10%, tämä on 90%, tämä loppu. Tässä on ehkä 25, 25, 50. Täällä on 90 ja täällä on 10. Mutta siis silleen, että tasot, jos on kilpa, haaste ja harraste. Me itse me hämätään nimi harraste täällä. Me toivotaan yleisökilpailusta, että joku keksisi tähän fiksumman nimen, mitä me käytettäisiin, koska me haluttaisiin käyttää niin kuin aikuisten harrastetta, mikä on sitten oikeasti aikuisten harrastetta, niin jotain muuta nimeä. Mutta tämmöinen vähemmän harjoittelevat juniorit, että mitä se niiden toiminta olisi. Totta kai saa esittää näinkin, mitä tahansa. Kaikki haluaa kilpailla. Nehänkin kilpailee ja tykkää siitä, että pelaa ja peli pitää voittaa ja siitä lähdetään. Kukaan ei saa lähteä peliä pelaamaan, että ne häviää pelin. Eihän semmoista tilannetta edes olekaan, eikä saa olla. Ja valitettavasti joskus on ollut näiden sukupelien myötä kyllä, mutta ehkä siinä ei ole kaikki mukana. Onko tämä hyvä ehdotus tuohon, että miten tuo jako voitaisiin tehdä, koska tämä ajatus siitä, että meillä on eri tasoisia kilpailuja, niin vaikuttaa myös siihen, että meillä voisi olla eri tasoisia sääntöjä. Jos mennään kilpailussa, niin tänne vasemman reunalta on kilpajoukkueita, niin silloin meillä voi olla vähän tiukemmat säännöt. Haasteporukassa voi olla löysemmät. Ja sitten tuolla kolmannessa osiossa, joka on nyt nimetty harrastajalkapalloksi, jota se ei ole, niin siellä voi olla todella löysät säännöt. Voidaan peluttaa pelaajia, voidaan tehdä erilaisia asioita. Antakaa idea, me tarvitaan apua. Mitä tuo jalkapallo on? Joku sanoo, että se olisi harrastavasti niin kuin kasvattaja jalkapalloa. Onko se sisääntuloa? Mitä se on? Mikä se nimitys voisi olla sellainen, että me kaikki voidaan sitä lähteä miettimään, että sille tuolla on kysymys tai kommentti. Koska sitten meillä on lisäksi vielä ihan oikeasti harrastajalkapalloa. Tämä kaikki yläpuolella on virallista pelitoimintaa, kilpailutoimintaa, sitten meillä on tämä harrastajalkapallo olemassa. Me tarvitaan tehdä apua. Meidän pää
oli ihan tyhjä, kun tätä ollaan yritetty miettiä pari vuotta. Täällä olisi yksi ajatus. Eikö se voisi olla vaan ihan perusjalkapalloa? Ja taas sen viesti siinä on käytössä, kun se on ehkä tuota, niin vielä voi sanoa, että niin näppärä tapa antaa oma äänensä kuuluu. Ole hyvä. Niin, että tästä harrasteesta, niin sehän on innokkaita pelaajia, niin se voisi olla into. No, hyvä ehdotus. Laita mielellään tuonne viestiseltä, että me uusiltaan sen vielä myöhemmin. Harrasta ja aktiivia aikapalloa. Mitä muuta? Heitäkää vaan. Mielellään kuulla muutama kommentti vielä, niin kuin mennään seuraavaan asiaan. Millaisena mä näen meidän kentillä harrastajalkapallon, niin se on sitä fiilistä. Ja jos me vertaan omia poikia, jos toinen on täysin kilpailuvarien toitunut ja toinen ihan puhdas harrastelija, niin toisen fokus on talvikaudella jalkapallossa, siis siinä konkreettisessa pallossa ja toisella siinä, että kuinka paljon lumikuita leikataan metsästä ja kielellä siinä harjoitusten aikana. Mutta siis se fiilis, mikä niillä pojilla kuitenkin on, ja puhutaan niin kuin 11-vuotiaista pojasta, niin se on hirvittävän merkityksellinen se ryhmä, mihin tämä poika kuuluu ja saa liikkua ja on osa sitä jalkapallotoimintaa. Tätä ei pidä unohtaa, ja mä koitan omassa työssäni korostaa koko ajan sitä, että meidän pitää luoda mahdollisuuksia tälle harrasteen jalkapallolle. Ja meidän kanssa saa mennä siihen, että sitä dissataan sen takia, että sillä on tyhmä nimi. Että sä pelaat vaan harrastesarjaa, että pelaat tämmöistä niin oikeaa kilpasarjaa. Ja tämä on jotakin, me ollaan tehty oikein, koska pelaajamäärät on kuitenkin kasvanut koko ajan. Siinä myötä kuu koneet toivottavasti jatkuu. Hyvä, otetaan käyttöön. Jääskeläisen Tiina Valtista. Meillä tuli enemmän keskustelu tästä tulevaisuuskaveri- ja leikkimaailmasta. Haluaako todella 13-14-vuotiaat tosissaan kilpa ELL tai muuta pelaavassa sarjassa pelaavat futarit olla kaveri maailmassa? Onko se niinku oikea nimitys tai jopa E11-ykköstason pelaavat? Kokeeko se niinku olevansa leikkimaailman pelaaja? Onko nämä nimitykset oikein? Niin, joo. Näin on käytetty nyt, kun tulee 20-vuotisjuhlat. Että ehkä niidenkin aika on niinku päivittää, mutta nekin on tehty aika alkaa, että keksitty vain nimi, että me ollaan voitu puhua sääntömaailmasta sen takia, että esimerkiksi leikkimaailmassa on tämmöiset säännöt ja näin poispäin. Ihan hyvä pointti. Mä voisin tuohon kommentoida sen verran, että mitä tulen puolesta tiedän, niin noin termit, noin tulevaisuusmaailma, kaverimaailma ja leikkimaailma, niin ne on lähinnä kyllä tarkoitettu valmennus tai siihen niinku seuratoimijatasolle. Että ei varmaan niinkä sinne pelaajille, että pelaatte nyt leikkimaailmassa tai kaverimaailmassa. Mutta hyvä toi, noin termeillä on tosi vahva voima ja tuommoinen, kutsutaanko me intoliiga tai fiilissarja tai niin me voidaan niitä kilpailutuotteita tai niitä sarjoja ja tapahtumia kyllä lähteä sitäkin kautta varmasti miettimään, että mikä se terminologia on ja mikä siitä jo tulee se tunne. Mistä on kyse? Kyllä. Joo, tämä oli se info, mitä ajattelin antaa jalkapallon sääntöjen muuttumisesta. Ja jos tarkempaa infoa tarvitsette, niin pellolla on Mika täällä paikalla ja Mika voi avata näitä. Meillä on uusi sääntökokoelma vuodelle 2017. Ja se sääntökirja sisältää 94 erilaista korjausta, muutosta tuonne tekstiin. Ja rakennetta on muutenkin muutettu kokonaisuudessaan, mutta siellä on muutamia sellaisia keskeisiä muutoksia, jotka koskettaa meitä kaikkia jalkapallon kuuntelijoita. Jalkapallon osallistujia, niin älkää välttämättä kuunnelko niitä kommentaattoreita, jotka tuolla televisiossakin esittävät omia sääntönäkemyksiä, koska ne ei välttämättä pidä paikkaansa.
maalintekomahdollisuuden vieminen, niin silloin kun se tapahtuu rangaistusalueen ulkopuolella ja siitä aiheutuu suora vapapotku ja punainen kortti, niin tämä markkinoitiin tuolla mediassa sillä tavalla, että jos tämä sama rike tapahtuu rangaistusalueen sisäpuolella, niin se aiheuttaa aina keltaisen kortin ja rangaistuspotkun. Ei pidä paikkaansa. Siihen tulee aspekteja mukaan vielä sillä tavalla, että pelataanko palloa vai eikö pelata palloa, yritetäänkö tavoitella palloa. Edelleenkin sieltä saattaa tulla punainen kortti ja rankkari. Ja tässä kannattaa olla tarkka, ennen kuin otatte kovin voimakkaasti kantaa siihen, että mitä siellä tapahtuu. Toinen, mikä tulee näkyväksi, no okei, alkupotku saa potkassa taaksepäin, sillä on väliä. Mutta varmaan tulette taistelemaan paitsiosäännön kanssa, mistä jatketaan peliä, kun tuota paitsio aktivoituu. Niin sanottu paluvaitsio. Kaveri lähtee vastajoukkojen kenttäpuolelta paitsioasemasta, jolloin siitä tulee se paitsioasema ja juoksee omalle kenttäpuolelle ja ottaa pallon siellä vastaan ja osallistuu peliin vasta siellä. Niin peliä jatketaan omalta kenttäpuolelta. Tuota kaikki sitä ikäluokkaa, joka on oppinut siihen, että jatketaan aina sitä vastajoukkojen kenttäpuolelta, eikö vaan. Nyt tulee muutos. Ensimmäisen kerran, kun tuomari tekee tällaisen ratkaisun, että jatketaan omalta kenttäpuolelta, niin siellä on 100 lykkääjää, jotka sanoo, että väärin meni, eikä muuten väärin mennyt. Olkaa tarkkoja. Jos haluatte tarkempaa informaatiota noista, niin toi materiaali on saatavissa tuolta sähköisesti myöskin Palloliiton sivuilta. Jos haluat opiskella jalkapallon sääntöjä, jotka on kuitenkin tämän toiminnan perusta. Ja sitten se toinen, mitä mä sanoin, että meillä on muutoksia jalkapallon kilpailun määräyksiin. Niitä on tehty tässä matkan varrella myöskin teidän esitysten perusteella. Ja muun muassa kaksoisedustus samassa seurassa, niin se on poistunut. Nyt nuori pelaaja saa liikkua jalkapallossa ylemmän sarjatason ottelusta seuraavana päivänä alemman sarjatason otteluun ja sitten seuraavana päivänä ylemmän sarjatason otteluun. 6 päivän karenssi on poistunut. 1 ottelu per päivässä. Valmentajien joukkojen johtajien vastuulla tässä asiassa lisääntyy hyvin paljon. Te saatte peluttaa järkevällä tavalla niitä pelaajia, saatte rakentaa rytmiä. Ei tarvitse laskea, että 3 ottelua 7 päivässä, ei tarvitse laskea. Ollaan menty vastuutettu, annettu vastuuta sille taholle, kelle se kuuluu. Joukkojen johtajille, valmentajille, seuratyöntekijöille. Te tiedätte parhaiten, miten niitä pelaajia pelotetaan. Vastaanpahan kysymyksiin, mitä tuolla on ihan. Sen verran vielä erotuomaritoiminnasta. Muistakaa se, mitä 89 kaveri silloin alussa näytti kanssa, että seurassa on olemassa myös erotuomariputki. Elikkä ne erotuomarit, ei ne tule vaan mistä tahansa. Kyllä ne tulee sieltä entisistä pelaajista ja seuroista. Et pitäkää se asia niin kuin mielessä, niin kun päästään erotuomaripulasta ja kaikista pikkuhiljaa eroon. Ja sitten muistutus vielä. Tämmöisestä juhlatapahtumasta Suomi täyttää 100 vuotta ja Suomen Palloliitto täyttää 110 vuotta. On Suomi Eesti tämmöinen Sales-turnaus 100 ottelua yhdessä paikassa. 10. päivä kesäkuuta on tarkoitus juhlistaa Suomen 100-vuotista tapahtumaa. Ja toivottavasti teidän joukkueen lähtee mahdollisimman runsaslukuisesti mukaan vähintään 100 ottelua. Toivotaan, että saadaan useampia ja tällä tavalla promotaan meidän suurinta rakastetonta lajia myöskin suurelle yleisölle. Luulisin, että toivotaan, että onnistuu tätä kautta 2020.